Nyt me ollaan tultu tänne suurelle pajalle. Ja ensimmäisenä me tavataan vaksitonttu. Timputa timputinta. Vaksitonttu on sellainen tonttu, joka vartioi pajaa. Se pitää huolta, että tänne ei tule rosmot ryöstämään lasten lahjoja. Ja se muutenkin ohjaa kaikki tontut ja ihmiset sinne paikkoihin, mihin ne kuuluu. Terve vaksitonttu! Tuli tämmönen ehdotus ja joululahja toivellista. Mihinkäs tämä nyt menee sitten tästä? Onpa hienoja lahjoja. Pomotonttu. Joko se on taas joulu? Kohta. Ja pikaa toimituksen.